siihen omaan tekemiseen, vaikkei heti tuliskaan tulosta. Josepa ehkä näkisin, hyötyisi tästä tilanteesta enemmän, jos lähettäis törmäyt futsalin, kun Mansu saa riiston. Kova laukko! Kyllä! Sieltä! Aika systemaattisesti pyrkii tuolta takatolppaa hakemaan ja sieltä ne maalit tehdään, mutta hyvin, hyvin ollaan luettu tää tilanne. Oi ja kova laukaus ja sinne se elähtää! Hieno nosto Muhoselta. Pöyliä haltuja kääntää, mutta... Ja sieltä Pöyliä kaivaa pallon hyvin vielä. Kaivaa längistä riemulle. Näyttää kapteeni Elkeen. Hanslian löytää siitä, sieltä kosuuden saa painet. 52 sekuntia jäljellä, riemu lähtee avaamaan peliä. Hyvin, hyvin löytyy Pöyliä siihen vielä! Se menee! Mitkä tilanteet ja paikat tänään täällä. Kyllä taas. Kotiyleisö erää ja toimitetaan palloa maalille. Kun oli kolme tekkaa Pöyliä. Laua, Pöyliä!